Terve taas, en muista tarkkaa aikaa, että kuinka sit viimeksi on kuvannut, mutta ainakaan mulla on ihan tarkkaan muista, mutta mulla on mielikuva, että siitä ei ole kauhean kauan aika, kun mä viimeksi kuvasin sen. Kuvasin sen tota noin, että... Joo. Että näin. Nyt olisi tarkoitus sitten kuvata videon tynkää täältä, kun olen kotona ja kello on tällä hetkellä, voidaan katsoa tästä, niin se olisi ton verran. Tänään sitten 24.3.2020, eli tiistai, eikö ole? On tiistai ja kello ton verran. 12.48. Kuvathan mekin vaikka tietyllä kaapista löytyy, en mä sitten tällaista. Niin meillä on tuot chicken mukana atriomaan, mut nythän mä oon, tota noin, niin hei, mä oon niinku nyt rupennu, tai että kun tää on koronavirus tai tämmönen, niin kaikki mitä ottaa, niin ne on vaan suomalaisia tuotteita. Et ne on vaan pelkkiä suomalaisia tuotteita. Pelkkiä suomalaisia tuotteita, niin no varmasti sitten vaan pelkässä Suomessa ollut, ja jos sitten jotain sattuisi olla jossain ulkomaalaisesti, eipä saa, kun ne on vaan Suomessa ollut. Suomessa ollut ja pelkkiä suomalaisia tuotteita, ei käy minkään molempia. Se on kato pointti se siinä jutussa. Niin kuin tämä Rainbow-limoke, niin täytyy katsoa, että tämä on valmistunut Suomessa. Jos me nähdään täältä jostain se, niin... Keks tuolla? On siis Suomessa valmistettu. Pistetään teet tähän. Mitäs mä nyt olisin näytettyä tähän teille? Haluaisin näyttää teet. Jos nyt sellainen näe sen, mikä tuotte vaan tarpeeksi tuolla. Niin. Te ehkä näette, kun mä tavaraa otan tänne. Haiseekö vähän tähän? Joo. Se on perlelin. Voisin vähän siihen putkiin helpottaa sitä. On kyllä hyvä. Ajatellaanko sitä jääkaapioilla? Missä jääkaapio on? Tässä. Tuota. Yeah. Hei, kuule tässä näin. Tostahan te näette tänne jääkaapipuliskolle. Aika hyvin. Ja nyt voidaan vähän vähättää tälläin. Sitten mä panen taita. Jääkaappi. Saksassa valmistettu juustolasteet. Uskoltaako tätä ottaa? Miettii. Mitäs tän suosittuu vaan? Miettii. Ristiveri. Tämä on... Tähän puhdasta suomea.
vähän kahvia viesti, että... Että joo. Se on vähän siinä ja siinä. Toki kyllähän tota... Tää on varmaan ostettu ennen sitä tonne. Mutta... Pistän hetkeksi tonne maailman. Vai? Mutta että mä vaan sitä tää on tarkoittaa, että ei tarvitse tehdä muuta, joka voisi saada sitä kohtaa. Mä olin itseni omaa pyssillä, jos ei ole muu tyypit, että sinne käsi. Tässäkin pitäisi katsoa, missä tää on valmis. Totta kai hetki mä toin. Pietarsaar lukee tässä. Eikö se niinku meillekin? Se ei se vasta vielä ollut, mutta... Otan ne suritsaa. Sittenkin kun tää haistuu, tää äidin hyöjätä, niin sitten mietin vielä, että se pitää olla eläintävä. Mietin vielä, että ostaa mä kuitenkin niitä suomalaisia ulkolaisia. Sitten tiedän, että ei edes mennä kaipaamaan niitä ulkoja. Tai niin kuin, Suomi valmistaa niitä. Thank you.
Tietenkin menee yöllä väkiolla. Et sitten ottaa vaikka yksi kuoleton väkki, yksi tällainen ja yksi tällainen väkki, niin sitten olisi sellainen niinku... Olisi sellainen niinku pöydällä eläin! Haluaisi sitten niinku... Tuolla lisää. Olisi varmaan hyvä ratkaisu semmoinen. Tehdään jotain niinkin. Tää katsotaan, mä en ottaa jonkun jutun. Yksi näyttää. Tuota... Näyttää vähän näyttää. Sori, että sä... Tää rahaa hakkeen. Täällä on sitten.
näin. Talossa on keskellä. Kuustoista minuuttia kestänyt. Näin sit vielä paha. Kyllä tää ei pyydä Me otettiin yksi sorutsinakki. Ja sitten toi toinen nakki on kivikään kuollut. Ja päälle pistetään tän tuossa. Ja puolalaisen siis väikkiä. Ja sitten puolalaista koulutusta. Mä luovaan vielä niitä. Otetaan siihen. Siihen näin. Tämä. Hyvä huuhtaa. Kiva. Toi kovasti sitten koittaa isompi veikkää. Taas vuotaa taas tällä veikkää. Selkeästi näin. Mikropanta. Otan vähemmän tosta. Laittaa pysyä tossa sitten. Mut jotetaan tällä. Tää menee samalla tuolla paljon, kipoillaan tällä. Palataan.
katkesi tuo kohta, ettei tule pitää. Nyt jatkettiin vähän, jatketaan vähän noita tota niin, pätkin, ettei tule liian pitkää videota. Katsotaas nää mukaan tästä. Ja tota, viedään nää eri osissa. Vaan hakee noi sitten erikseen. Tästä hetki siitä. Siitä. Mä laittelen näitä. Toivon. Sitten käydään hakemaan. No, tota noin. Käydään hakemassa. Nämä hommat. Tarvii vaan tälle. Näin. Otetaan tähän. En mä näyttäisi tätä. Ja olkoon noin tuossa. Näin. Katsotaan tässä porossa ottaa videoita ja enitekin. Näin. Tämmöstä kuuluu meikäläisetkin tällä hetkellä. Videon kattelu. Hakkeen syöntä. Päätin. Keissisuklaa. Maitsuklaa. Ponton. Sellaista. Me nähdään sitten ensi videon parissa. Moi moi.